Tervetuloa takaisin taitoluistelun maailmanmestaruuskilpailujen pariin. Naisten lyhytohjelmakisa jatkuu ja nyt jäällä ovat kahden kuuman ryhmän huippunaiset. Tässä Olympia kakkonen, 2 vuoden takainen maailmanmestari Japanin Mao Asada. Ja hänen jälkeensä jäällä nähdään sitten suomalaisväriä, kun vuoroon tulee Kiira Korpi. Ja Asadan kolmoisaksel-yhdistelmä tässä ja kaksoistulppi siihen perään. Hän on ainoa nainen maailmassa, joka tuon kolmoisakselin tekee ja jopa lyhytohjelmassa. Komea kolmoisluts. Anteeksi, kolmoisflippi. Kuin koru hän liukuu omaa liukusarjaansa aivan täydellisissä vaaka-asennoissa. Kaikki kunnia aiemmin luistelleille hyville suorituksille naisille, joita näitte päivän ensimmäisessä lähetyksessämme, mutta kyllä nyt noustiin sitten aivan eri tasolle kokonaan ikään kuin uuteen maailmaan, kolmoisaksel ja muutenkin kuin koru, kuten Anu-Liisa totesi. Mao Asada, Japani, Olympia kakkonen, 2 vuoden takainen maailmanmestari, joka jo olympiajäillä haastoi todella kovaa olympiavoittaja Juna Kimin, joka sitten tuli myöhemmin jäälle ja oli vielä rautaisempi, mutta kyllä rima nyt on asetettu jälleen ennätyskorkeuksiin. Ajattelin kauden alussa, kun hän valitsi tämän Adam Hatsaturianin naamiaisvalssin musiikikseen yhdessä Tatjana Tarasovan kanssa, että tämä musiikki olisi hänelle kovin raskas, tempoinen, kun hänen luistelutapansa on tuollainen valtavasti joustava perusluistelu, jossa hän käyttää polvea voimakkaasti. Ja tällaisia mielipiteitä oli kauden alussa, että se on liian raskas, tempoinen hänelle, mutta tänään tämä ohjelma oli lentävä, kevyt, kaikin tavoin aivan upea tulkinta. Ja kuten huomaatte, taitoa olisi vielä tehdä tuo jälkimmäinen hyppy kolmoishyppynä, mutta sen verran hän varmistelee, että hän tekee sen kaksoisena. Tätä alastuloa on tuijoteltu moneen kertaan. Onko se todella nuo vaaditut 3,5 kierrosta? Akselissa todellakin on 3,5 kierrosta siitä syystä, että se ponnistuskaari lähtee eteenpäin ja sitten alastulokaari on taaksepäin. Siitä se puoli kierrosta tulee. Kaikissa pirueteissa, liukusarjassa nuo asennot aivan upeat.
todellakin viimeistellyt mahtavat. Tuon enempään ei pysty kukaan. Ja sitten tuo askelsarja oli tänään, minusta se oli kevyt, tulkinnallinen. Mao Asada oli vapautunut ja tämä ohjelma haastaa kyllä vielä tulevat luistelijat. Mielettömän nopea. Japanillahan on täällä hurjan kova joukkue, 3 kovaa naista, Miki Ando ja Akiko Suzuki, ne 2 muuta. 68.08. Hiukan kulmat menee kurttuun, miksi näin? Kyllä tuo kolmoisaksel, sitä ei annettu kolmoishypyn arvoa, se on alennettu kaksoisakseliksi.